Olen lähtenyt tähän Kronoksen talohankkeeseen monialaiselta taustalta. Olen koulutukseltani kulttuurimaantieteilijä, työskennellyt maiseman tutkimuksen ja historiallisen paikkatiedon käsittelyn parissa. Ja Kronoksen talohankkeen alkaessa olin juuri aloittanut opiskelun luontokartoittajan erikoisammattitutkintoa varten. Ja näistä taustoista lähestyin tätä hanketta. Geologinen aikamittakaava on tullut hankkeessa esille. Se on tuttu myös maantieteilijälle luonnonmaantieteestä, missä jääkauden jälkeinen aika on määrännyt koko luonnonmaiseman synnyn ja kehittymisen, merenpinnan nousun ja laskun, pinnan muodot, samoin eliölajien leviämisen, joka taas luontokartoitukseen paneutuessa uudestaan on tullut esille. Toisaalta maisemahistorian ja kulttuurimaantieteen kautta tulee näkyviin ihmisen aika, jossa siinäkin on monia eri mittakaavoja. Ihmislaji on kehittynyt nykyiselleen ehkä jotain luokkaa 100 000 vuotta sitten. Uralilaiset kielet, joihin suomen kielikin kuuluu, voidaan jäljittää muutaman tuhannen vuoden taakse historiallisen ja esihistoriallisen ajan taite asettuu Suomessa ja Varsinais-Suomessa jonnekin vajaan tuhannen vuoden päähän. Varsinais-Suomen sisämaa, johon Pöytyäkin kuuluu, asutettiin aika myöhään, mitä lienee 1200-1300 lukua, koska savimaat täällä Pöytyällä ja lähipitäjissä olivat niin jäykkiä, että kaikkein ensimmäisillä käytössä olevilla auroilla niitä ei pystynyt muokkaamaan. Vasta kun saatiin parempia auroja, saatiin sisämaa asutettua. Päivöllä on Pöylijoki nimisen joen varressa. Eräs teoria on, että Pöylijoki olisi antanut nimensä koko Pöytyän pitäjälle, koska se on sen tien varressa, jota pitkin Pöytyältä mennään Yläneelle, joka taas oli asuttu jo esihistoriallisen ajan lopulla. Jos tämä teoria pitäisi paikkansa, nimi olisi annettu ehkä Yläneeltä käsin katsoen. Ensimmäiset kartat Varsinais-Suomesta Pöytyältä Ortenojan kylästä ovat 1600-luvun lopulta. Siinä nähdään tämä sama tie, joka kulki Päivölän talon ohitse. Ja vähän siellä niittyä joen varressa, paikka oli silloin vielä asumaton, lähellä nykyistä kantatietä sijaitsevaa Ortenojan kylä oli jo silloin olemassa. Siellä oli peltoja, muutama talo, joista 1800-luvun puolivälissä muodostettiin Ortenojan kartano. Se oli 1900-luvun alkupuolella koko Pöytyän suurin kartano, pinta-ala yli 1000 hehtaaria, peltoakin lähemmäs 200 hehtaaria, vaikka suurempiakin kartanoja oli naapuripitäjässä Yläneellä, jonka
alueesta suuren osan käsitti Yläneen kartano. Myöhemmin jakautui Uusi kartano ja Vanha kartano nimisiksi. Oli suuri osa pitäjää kartanon alaisuudessa, ehkä osa Pöytyen tiloistakin johonkin aikaan. Eli nämä ajalliset ja historialliset mittakaavat liittyvät toisaalta alueelliseen erilaistumiseen ja sen mittakaavoihin. Ja jos mennään vielä lähemmäs nykyaikaa, niin sukupolvet, ehkä on jotain 100 vuotta, ne, joiden vanhempia ja isovanhempia on ollut elossa, muistavat mahdollisesti isovanhemmiltaan kuulleensa jotain asioita, joiden tapahtumista on jo 100 vuotta, joita heidän isovanhempansa ovat ehkä olleet näkemässä. Päivölän tilaa, joka vielä 1970-luvulle asti oli nimeltään Lähdenlahti, perustettiin asutustilana 1920-luvun lopulla, siis vajaa 100 vuotta sitten. Silloin paikalla oli metsää. Nyt tontti on peltojen ympäröimänä, mutta vielä muutamien puiden juurella kasvaa puolukanvarpuja, ketunleipää, metsäalvejuurta, metsäimaretta, pikkutalvikkia, valkovuokkoa. Metsäkasvillisuus on siis jo melkein 100 vuotta todennäköisesti säilynyt siinä puiden alla, vaikka ympäristö on raivattu pelloksi. Omalta kotipaikaltani, joka on muutaman pitäjän päässä Pöytyältä, toisessa Varsinais-Suomen maakunnan nykyisen reuna-alueen pitäjässä, muistan saman ilmiön. Sielläkin pihapuiden alla kasvaa mustikanvarpuja, täällä taas puolukanvarpuja ja ketunleipää, kun maaperä on vähän erilainen. Sielläkin vanhat pihapuut ovat alkujaan metsän puita. Ja tämä sukupolvien kierto näkyy sitten siinä. Toiset talot ovat edelleen asuttuja, toiset jäävät tyhjilleen. Ja myös tämä historiallinen vaihtelu. Ordenojan kylä muodostettiin kartanoksi. Siitä lohkottiin vain muutama tila 1920-luvulla, mutta 1940-luvulla sotien jälkeen siitä muodostettiin 27 tilaa Karjalan siirtoväelle. Näitä sotien jälkeen muodostettuja maahankintatiloja ovat useimmat Päivölän naapureista, jotka siinä tien varrella näkyvätkin, jos Ordenojan kylältä päin Päivölään saapuu. Päivölä on Pöytyän ja Yläneen rajalla. Kylän takamailla, mutta tie on siinä ollut jo niin kauan kuin Pöytyän ja Yläneen pitäjät. Tällaisten ajan ja paikan mittakaavojen kanssa tulin työskentelemään, kun kävin läpi Päivölän historiaa. Jotkut ympäristöpolitiikan tutkijat puhuvat ekohistoriallisista komplekseista, kun on kysymys ihmisen ja luonnon vuorovaikutuksesta historiallisena prosessina. Jotkut maantieteilijät puhuvat interpretatiivisesta geohistoriasta tai maailmansysteemianalyysistä. Jotkut filosofit tai sosiologit puhuvat toimijaverkkoteoriasta, jossa toimijoina voi olla niin inhimillisiä kuin ei-inhimillisiä toimijoita.
Eräs toimija Päivölässä oli paperimuurahainen, joka sen mukaan, mitä ainakin jostakin luin, pystyy asettumaan taloksi vasta sinne, missä eräs toinen muurahaislaji on ollut aiemmin, ja tämä toinen muurahaislaji pystyy asettumaan sinne, missä kolmas muurahaislaji on ollut aiemmin. Paperimuurahainen on eräs niistä muurahaisista, jotka syövät rakennusten puuainesta. Kun paperimuurahainen on syönyt seinähirsien ja lattian puuainesta, lattia on painunut, talolla ei ole enää tulevaisuutta kuin ehkä taideprojektissa. Voidaan siis kysyä, lahjoittiko muurahainen talon tälle taideprojektille. Tämänkaltaisia lomituksia näin nopealla vilkaisulla voidaan nähdä Päivölän historiassa.